Tiesitkö, että voit kohentaa mielen hyvinvointia myös itsenäisesti? Mielenterveystalon omahoito-ohjelmien avulla voit tukea mielen hyvinvointia silloin, kun sinulle sopii. Omahoito-ohjelmat eivät edellytä diagnoosia. Niitä voidaan käyttää paitsi itsenäisesti, myös osana muuta hoitoa. Omahoidot perustuvat tutkittuihin ja tehokkaiksi todettuihin menetelmiin. Ne sisältävät luotettavan tiedon lisäksi esimerkiksi työkaluja oman voinnin arvioimiseen ja käytännön harjoituksia. Näin opit ymmärtämään oireitasi ja saat keinoja niiden hallitsemiseksi. Tarkastellaan esimerkin kautta lähemmin vaikkapa paniikin omahoito-ohjelmaa. Esimerkki henkilömme on 30-vuotias töissä käyvä nainen, joka on alkanut saamaan viime kuukausina paniikkikohtauksia. Kohtaukset sattuvat useimmiten työpalavereissa ja julkisissa kulkuneuvoissa. Ensimmäisiä kohtauksia nainen säikähti niin paljon, että luuli saavansa sydänkohtauksen. Lääkärin tutkimuksissa mitään poikkeavaa ei kuitenkaan löytynyt. Nainen on alkanut välttelemään kokoustilanteita, sillä pelkää saavansa taas paniikkikohtauksen. Nainen etsii apua netistä ja löytää Mielenterveystalon paniikin omahoito-ohjelmaan. Hän ryhtyy käymään kolmivaiheista omahoito-ohjelmaa läpi. Ensimmäisessä vaiheessa nainen ymmärtää, että paniikkikohtaukset ovat yleisiä, eivätkä johda sydänkohtaukseen. Paniikin itsearviointimittarilla hän varmistaa, että oireet todella vastaavat paniikkikohtauksia. Toisessa vaiheessa nainen aloittaa aktiivisen työskentelyn paniikkioireidensa voittamiseksi. Hoitoon kuuluu oleellisena osana paniikkioireiden ja paniikkia aiheuttavien tilanteiden kohtaaminen. Oireita kohdataan tietoisesti niin sanottujen oirealtistusharjoitusten avulla. Niissä paniikkioireita, kuten nopeaa sykettä, tuotetaan tietoisesti, jotta keho ja mieli tottuisi oireeseen. Lisäksi nainen tekee hengitysharjoituksia, joiden avulla hän oppii hallitsemaan paniikkiaan paremmin. Seuraavaksi nainen aloittaa paniikkia aiheuttavien tilanteiden kohtaamisen. Hän tekee altistusharjoituksista suunnitelman ja alkaa toteuttaa sitä. Aluksi harjoitukset ahdistavat, mutta nainen jatkaa sitkeästi harjoitteita. Pian hän huomaa, että hän pystyy tekemään asioita paniikista huolimatta sekä hallitsemaan ja jopa voittamaan oireet. Kolmannessa vaiheessa nainen tarkastelee elämäänsä hiukan laajemmin. Hän huomaa olleensa taipuvainen täydellisyyden tavoitteluun ja päättää ottaa työhönsä ja muutenkin elämäänsä sallivamman asenteen. Nainen tekee säännöllisesti Mielenterveystalosta löytyviä rentoutusharjoituksia ja palaa vielä tarvittaessa tekemään paniikin omahoito-ohjelman harjoituksia. Hän arvioi vielä paniikkioireet uudelleen itsearviointimittarilla. Tilanne on muuttunut selkeästi paremmaksi. Mielenterveystalo tarjoaa omahoito-ohjelmia useisiin mielenterveyteen ja päihteisiin liittyviin ongelmiin. Ne sopivat tueksi ja avuksi niin omasta hyvinvoinnistaan kiinnostuneille, sairastuneille ja heidän läheisille, kuin myös työkaluksi ammattilaisille. Kokeile omahoito-ohjelmia rohkeasti.